Minä en halua kenellekään mitään pahaa. Poliisi kaipaakin tietoa, tunnistaako kukaan näiden uimahousien merkkiä tai myyntipaikkaa. Mitä sä ikään kuin tarkalleen ottaa oikein teet? Mä otan poliisia vainajien tunnistamisessa. Autan raiskaustapauksessa mahdollisia purujälkiä rekonstruoimalla. Onko se vesivainaja sun? On. Sä oot nyt täällä oppimassa ennen kaikkea tervettä pelkoa. Eli että et ryntää sinne, mihin sulla ei ole mitään asiaa. Mä olen oikeusviranomainen, mulla ei ole varaa inhimillisiin erehdyksiin. Eikä inhimillisiin tunteisiinkaan eikä. Ei vihaan, ei rakkauteen, ei suruun. Ainoastaan puolueettomuuteen, niinkö? Ja haluat, että mä jätän sen miehen tunnistamatta, Laura. Mitä sä ajattelit tehdä? Mitä tällaisessa tilanteessa voi tehdä? Mitä sä tekisit?